Huomenta Linnanmäki! Onko hyvä meininki? Ei kuulu mitään. Malle ei uskalla nimittäin tulla, jos ei teistä lähde ääntä! Onko hyvä meininki? Hyvä Linnanmäki, minä olen tohtori Tede ja nämä ovat nallet! Nyt sä takulla yllätyt. Jos metsän alue mennä nyt, nää samalle yllätyt. Jos metsän alue mennä nyt, jos metsän alue mennä nyt, jos metsän alue mennä nyt, nää samalle yllätyt. Nyt sä takulla yllätyt. Jos metsän alue mennä nyt, nää samalle yllätyt. Jos metsän alue mennä nyt, jos metsän alue mennä nyt, jos metsän alue mennä nyt, nää samalle yllätyt. Mä luulen, että nallet vois käydä ottaa vähän happea tuolla takahuoneessa pikkuun.